Tiina täältä Espoonlahdesta. Mä oon tullut nyt tänne ottaa vähän selvää, minkälainen on jäädisko. Lähden mä mukaan. Jäädisko on meidän jo tämmönen perinteeksi muodostunut loma-ajan tekeminen, kun meillä on harrastusryhmät tauolla. Täällä kaikki voi juuri ehua. Voi olla vapaa, voi luistella. Ja on kiva. Tässä on kiva, kun tässä on vielä tätä musiikkia täällä samalla. Me tultiin katsoa, että minkälainen disko täällä on ja luistelee. Ja täällä on kiva. Me ei tiedetä, että täällä on lasten uutiset. Täällä on aika paljon ihmisiä. Ja... Täällä on ollut tosi kivaa ja tää on mukava paikka. Mikä tekee onnistuneen diskon? No varmaan hyvät musat ja meininki. No esimerkiksi musiikin laatu ja valot ja kaikki on iloisia. Okei. Okay. Voisiko tää olla vielä jotenkin parempi? Ei. Mikä olisi teidän mielestä tosi kiva kappale kuulla täällä diskossa? Varmaan cha-cha-cha olisi tosi kiva. No se on vähän niin kuin sellainen englannin laulu, sellainen Fire to the Rain. Joku kääriän biisi vaikka? No kääriä myös. Varmaan cha-cha-cha. Let it go! Disko vetelee ihan viimeisiä, niin kertokaa vähän minkälainen tää jäädisko on tänään ollut. Kiva. Ihan paras. Ihan kiva. Hauska. Mä ainakin kiinnitin huomioon, että veditte aika kovaa vauhtia tuolla jäällä, niin mitä te oikein teitte? No, me oltiin hippaa. Me tultiin just äsken harkoista tänne. Niin tultiin. Puoli tuntia sitten. Onks teillä vaan niinku tällainen jälkilämmittely? Joo. Loppulämmöt. Loppulämmöt, niin, noinhan se sanotaan. No suosittelisittekö tämmöstä jäädiskoa muillekin? Joo. Aika paljonkin. Antakaa semmonen tosi lyhyt arvio, minkälainen tää disko on teidän mielestä ollut? 10/10. Mun mielestä on tosi kiva. 10/10.